Olen Birgitta Silvenoinen, TV7 Jerusalem uutisten toimittaja. Eduskuntavaaleissa olen kristillisdemokraattien ehdokkaana Uudellamaalla. Olen tuonut sinulle uutisia 8 vuoden ajan israelaisten elämän arjesta. Maailmassa on nyt muutoksen aika. Kristittyjä vainotaan ja kristillisiä arvoja pyritään järjestelmällisesti romuttamaan myös Suomessa. Eduskuntaan tarvitaan nyt rohkeita ja vahvoja kristittyjä edustajia työskentelemään oikeudenmukaisten ja hyvien kristillisten arvojen pohjalta. Olen toiminut vahvalla ja rohkealla otteella kuntavaltuutettuna ja nyt olen valmis kansanedustajan haasteisiin, kuten hyvinvoinnin tasapuoliseen jakamiseen perheille, lapsille ja vanhuksille sekä sairaille, vammaisille ja yksinäisille. Olen valmis työskentelemään Suomen eduskunnassa rohkeasti, vahvasti ja oikeudenmukaisesti koko Suomen hyvinvoinnin puolesta. Israelin liittyvässä päätöksenteossa toimin rohkeasti Israelin parhaaksi.